Jos mä vaikka aloitan siitä, että minkälainen tilanne tämä meidän Itämeren luonnonlohen kanssa tällä hetkellä on, niin sehän on suoraan sanottuna ihan katastrofaalinen. Suurin osa meidän vanhoista lohijoista on padottu. Lohet ei pääse nousemaan kutualueille ja nekin pari, jotka on jäljellä, eli Tornionjoki ja Simojoki, jotka on vapaina virtaavia, niin tilanne ei niissäkään ole kauhean hyvä, varsinkaan Simojoessa, jota ei mun mielestä edes melkein lohijoeksi voi kutsua. Niin vähän sinne nousee lohta. Eli meillä ei lohi pääse lisääntymään ja sitä kalastetaan aivan liikaa tuolla merialueella, eli sen syönnösalueella. No, saatellaan ainakin sen aikaa, että yleisö kiinnostus tästä, mitä mekin nyt ollaan yritetty ylipäätään tällä niin kuin Itämeren lohensuojelulla saada, niin kuin, koska se on ihan tämmöinen lohi ja aika monet muutkin tämmöiset vaelluskalat on ihan lainsuojattomia, että niille on minkälaista suojaa verrattuna muihin eläinlajeihin. Että me yritetään saada, että niillekin saataisiin jonkinlainen suoja, ettei nyt kaikki kalastettaisiin. Niin, ja sitten tämä Fish Run-projekti on mun mielestä mahtava sikäli, että tässä yhdistetään joka tapauksessa tehtävää kutuvaellustutkimusta niin tämmöiseen ikään kuin viihteelliseen muotoon, tai naamioidaan sitä, muutetaan se viihteelliseen muotoon, jolla toivottavasti saadaan mahdollisimman suuret massat kiinnostumaan siitä, että mitä näille meidän lohikalakannoille oikeastaan kuuluu, ja tietoisuutta ihmisille jaettua siitä, että kuinka huonossa jamassa meidän lohikalakannat on. No se voidaan ainakin sanoa, että ettei ostettaisi vaelluslohta. Että se on oikeastaan tärkein mun mielestä, mitä että ihmiset voisivat oikeasti katsoa, että mitä ne ostaa. Että ne ei osta tätä kalaa just nimenomaan, että ostaa jotain muuta, mikä ei ole uhanalainen. Joo, kyllä tähän on helppo yhtyä. Että meidän nämä kaikki oikeastaan lohikalakannat on niin huonossa jamassa, että toivottavaa olisi se, että ihmiset ei sitä ostaisi. Musta olisi mahtavaa, jos mun oma kala hyppäisi niistä pääsisi patoluukuista läpi. Se olisi jo todella iso saavutus, koska siellä tosiasia on se, että siellä patoluukkujen yläpuolella on valtava määrä tosi potentiaalista kutualuetta ja sitten taas täällä alapuolella sitä ei niin paljon ole. Ja sitä paitsi, jos se pääsee niistä, niin niistä saa aika hyvin pisteitä. Totta tämäkin, joo, aivan. Kyllä.